Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tällä kertaa tänään tutustumme ylellisyyteen voileivän tekemisessä. Ja nyt kun ruvetaan tekemään ylellistä voileipää, niin siinähän käytetään nyt tällä kertaa tämmöisiä Vaasan kauratyynyjä. Nämä nyt ei varsinaisesti ole vielä sitä ylellisyyttä, mutta se, millä tämä tullaan päällystämään, niin se on sitten sitä ylellisyyttä, eli deluxea. Ja voileivän teossahan aina se homma aloitetaan sillä, että laitetaan sinne alimmaiseksi voita. Meillä ei ole ollut voi pehmenemässä, niin tehdään tällä lailla, että otetaan tämmöinen siivu voita tuohon molemmille paloille. Tämä on kätevä tämmöinen ihan tavallinen juustohöylä tässä voin laittamisessa. Tätä voita voi sitten veitsellä vähän korjailla ja painella kiinni tuohon, mutta se ei ole niin ihan tarpeellista saada sitä niin kuin ihan jokaiselle 4 mm tässä, koska suussa ne maut kyllä tasaantuu erittäin nopeasti. Ja siirretäänpä nämä nyt tuohon odottamaan. Ja tässä meillä on savustettua sian kylkeä. Ja tämä ikävä kyllä hävitin pakkauksen, niin en voi kertoa, että kenenkä tuottajan tämä on. Mutta tämä on semmoista vähän kalliimman luokan lihaa. Ja siitä leikataan semmoinen ihan reilu paksunen pala molempiin leipiin, noin, ja sitten leikataan vielä yksi pala, noin, oho, sehän vähän litistyi, no se saatiinkin siitä näppärästi, niin tässä nyt on tärkeää, että tulee tätä ainetta nyt tarpeeksi tähän voileipään. Siihen voi laittaa halutessaan paksummankin siivun, mutta täytyy kyllä sanoa, kun mä oon tätä vähän maistellut, tätä tuotetta. Ostin tämän 30% alennusta. Niin tää on hyvä. Tää on niin pehmeitä. Savumaku tuntuu tässä. Ja tää on, olikohan tää Peräkylän vai minkä? Joku sen tapainen nimi. Jonkun pientuottajan kumminkin niin tekemä. Niin on kyllä loistava. Loistava tuote ja todellakin hintansa väärti, vaikka maksa sen 100%. Sitten meille tulee tähän juustoon. Ja nyt meillä on tämmöistä, koska ollaan premium-leipää tekemässä, niin on tämmöinen vanhempi salaneuvos. Tätä on 9 kuukautta kypsytetty. Ja siitä leikataan sitten juustoon tähän päälle semmosia nättiä viiltoja. Niitä laitetaan pari kappaletta tähän per voileipä. Ja tottahan maistetaan tätä juustoa. No. Täytyy sanoa, että tämä salaneuvos on se ensimmäinen makuni. Se tuntuu siltä, että eihän tämä juusto ole kummempaa, mutta kyllä tämä on aika hyvä ja semmoista kypsää ja oikein mukavaa juustoa. Koska kyseessä on deluxe-leivät, niin siihen tulee paljon näitä päällysteitä. Ja tässä meillä on valkosipulisalamitsipsejä. Nämä on ruotsin tuliaisia, mutta laitetaan näitä nyt sillä lailla, niin 3 kappaletta siihen tuolle leivälle. Ja näitäkin voi laittaa niin paljon kuin haluaa. Niitä voi laittaa esimerkiksi, niin kun laitetaan tälle leivälle, niin tuplamäärän, eli jopa 6 kappaletta. Noin, ja laitetaan tosta vielä yksi sillä lailla, ja maistetaan tätäkin tässä tekovaiheessa. Nämä maistuu. On hyviä.
Ja ettei jää tähän, niin meillä on tässä silikurkkuviipaleita. Nämä on Herkkumaan tuotteita. Niin maistetaanpa tämmönenkin. Otetaan tuosta ensimmäinen makupalaksi. On hyvä. Ja kyllä siellä semmoinen chilin pirskahdus tulee. Tästäkin tehdään. Tästä nyt tuommoinen kuuden suupalan leipä. Ja tuosta toisesta tehdään sitten niin sanottu kolmen suupalan leipä. Noin. Ja. Tässä on nyt ylellisyyttä on se, että nämä kaikki ainekset on suhteellisen kalliita. Ja näitä voi tämmöisiä voi leipiä tehdä silloin, kun on tuota, niin siihen varaa. Muulon nämä voi korvata helposti lauantaimakkaralla, kermajuustolla ja no, margariinia ei kannata voi leipi lähteä sotkemaan, mutta tämmöiset on nyt meidän luksusleivät ja otetaanpas niistä nyt kuva YouTubeen varten ja sitten maistetaan, että miltä se maistuu. Nyt sitten maistetaan. Maistetaan ensiksi tätä, tai siis samanlaisiahan nämä on, niin maistetaan vaan tätä. Näin. On kyllä, siis tämä on loistava tuote. Ja tuo salami ja chilikurkku, niin ne tuo siihen semmoista pientä potkua, jonka sitten toi salaneuvos taittaa siinä. Ja pääosassa tässä on todellakin tämä savupalvikinkku, tai siis pylki. Ja jos näette tämän näköistä tuotetta niin kaupassa, niin ostakaapa joskus kokeeksi. Nimittäin tätähän on muitakin valmistajilta ja ne on yleensä kaikki aika hyviä. Kehotan vakavasti ihmisiä tekemään voileipiä välipaloiksi. Ja niihin saa laittaa noihin voileipiin ihan mitä tahansa päällysteitä. Jotkut laittaa majoneesia. Ja sekin on ihan ok. Jos se laittaa voin tilalle, niin majoneesihan pitää hieroa sinne hyvin sinne väliin. Ja jos niin kun haluaa sitten oikein hifistellä tämän kanssa, niin voi ottaa vielä muutaman tuota, niin tämmöisen paprikan sinne laittaa noin, niin tulee niin kun vieläkin uskomattomampaa tästä. Noin, laitetaan tuohon ja testataan, että mitä toi paprika sitten sanoo tähän, että tuliko parempi vai huonompi. Joo, hyvin käy paprikakin tähän. Se tuo semmoisen narskuvan rapeuden tähän ja vähän makuakin. Kyllä, deluxe voileipäkin voi parannella, niin kuin tästä näitte. Jos et ole ottanut kanavaa seurantaan, tee se viimeistään nyt. Ja nyt, ei muuta kuin heippa!